tämän tilaisuuden teemana nyt on tosiaan uusiutuvan energian liittyvät myytit ja niiden murtaminen. Viimeisessä keskustelussa tuntuu, että aika paljon on erilaisia väittämiä lentelee ilmassa ja vaikka on tavallisen kansalaisen niin aina tietää, että mikä pitää paikkaansa ja mikä ei pidä. No, mitä sitten, kun tänään olin tuolla semmoisessa keskustelutilaisuudessa aikaisemmin päivällä, jossa puhuttiin tästä biotaloudesta ja teemana on, että biotalous pelottaa Suomi tai ehkä jopa maapallon, niin onko asia teidän mielestä nyt sitten näin? Semmoinen pieni kommentti, että turpeesta, että kuitenkin on biotaloutta, on kaikki muutkin uusiutuvan energiatuotannot, eli tuulivoima, aurinko, geoterminen energia, myöskin lämpöpumput. Kaikkihan nämä on. Et en tiedä, onko se vähän harhaanjohtava kaiken kaikkiaan, koko termobiotalous, että pitäisi varmaan keksiä joku parempi, kuten vaikka vain uusiutuva energia. Mun on pakko sanoa, että poliitikon ei koskaan pitäisi antaa kohteliaasti toiselle puheenvuoroon, joka varastaa törkeästi niin kuin omia ajatuksia. Mun mielestä tämä biotalous ja hallituksen ohjelma on viisaasti rakennettu, mutta hallituksen omat toivot eivät ole sitä tukemia. Että juuri Luken tutkimuksen ja kehityksen osalta leikattiin 200 miljoonaa, sitä siirrettiin sitten Suomen Akatemiaan, jota kautta pitäisi tulla tukemaan tätä hallituksen kärkihanketta. Mutta siellä ei ole yhtään hanketta käynnistetty, joka tukisi tällä hetkellä biotalouden kärkihanketta. Joten tässä kohtaa niin meillä oppositiossa on erittäin suuri moraalinen vastuu niin kuin koko ajan muistuttaa siitä, että hallituksen hyvä ohjelma ja kärkitavoite, se pitää myös konkreettisesti tavoittaa, eikä leikata koulutuksesta ja tutkimuksesta. Joo, ei ehkä niinkään poliittisilla termeillä, mutta nyt tämä biotalous aika usein yhdistyy näihin isoisiin kärkihankkeisiin, ja esimerkiksi sinne tarvittiin nyt laittaa joku 300 miljoonaa rahaa, että saadaan jotakin tehtäviä tai muuta kärkihanke aikaiseksi. Ja nyt täytyy muistaa, että tämä on vähän niin kuin katsotaan tai toivotaan, katsotaan mitä tapahtuu joskus 5 vuoden päästä. Samaan aikaan markkinoilla kuluttaja tekee niin kuin isommat ympäristöteot ilman muuta ja isommat investoinnit myös. Kuluttajat oli ehdottomasti viime vuonna suurin uusiutuva energia investoiva taho. Se oli kai jotain miljardin luokkaa, josta lämpöpumppu investoi 400 miljoonaa. Kuluttajat omia rahojaan ottaakseen uusiutuvaa energiaa lämmityksensä tai sähköpuolella. Tämä puoli on niin kuin näissä poliittisissa ohjelmissa mun mielestä täysin tällä hetkellä unohdettu. Ei yritetäkään vaikuttaa siihen isoon asiaan, joka olisi nopea, työllistävä, vaikuttaisi näihin kauppatoistokuvioihin niin kuin todella nopeasti. Eikä tarvittaisi missään tapauksessa sinne satoja miljoonia eikä niin kuin miljardeja, vaan sinne se riittäisi niin kuin oikeastaan niin kuin lähes tunnustus, että tämä olisi niin kuin hyvä homma, jos sitä pikkasen jollakin piiskaisi lisää. Mä olisin tahtonut kysyä meidän parhaita asiantuntijoita yhtä asiaa, mikä liittyy nimenomaan kuluttajiin. Kun syöttötariffijärjestelmä, moni myöntää, että se on hieman aikaansa elänyt ja sitä totta kai ollaan uudistamassa, luodaan strategiat tulevaisuutta kohtaan. Ja yksi asia, mikä mä oon harkittanut pitkään, on se, että se kaikkein pienimuotoisin lämmön ja sähkön yhteistuotanto, se ei ole syöttötariffin piirissä. Me on valtavasti lähtien ihan peltobiomassasta, ylivuotisesta heinistä, eläinten jätteistä, mitä voitaisiin hyödyntää. Ennen kaikkea nettomittarointi on jo käytössä, niin miksi sitä ei pystytä paremmin hyödyntämään? Esimerkiksi vaikka osuuskunnan toiminnalla maaseudulla. Se on valtavasti energiaa, mitä ei pysty järkevästi hyödyntämään. Ja Saksassa, Ruotsissa, jo maaseudun ihmiset, ne saa jo paljon lisätuloja siitä, että ne pystyy syöttämään sen sähkön, mikä ei tule omiin tarkoituksiin, niin yleiseen verkkoon ja saa siitä hyötyä itsellään. Että jos isänälle sanoo plussat ja miinukset, niin se usein tarttuu tähän näin. Mutta tämä on niin, ehkä tästä syöttötariffista
Mä olisin kysynyt vähän, että mikä on teidän asiantuntijoiden mielipide, jos syöttötariffijärjestelmä on jo pikkusen aikansa ehkä elänyt, niin miten tätä voisi parhaiten tukea? Tästä mä haluaisin kuulla niin kuin asiantuntijoita. Toki Jarikin sellainen on. En todellakaan ole asiantuntija, mutta en pakko niin kuin tähän sanoa. Että kyllä meillä tämä on se, juuri se, että TEMin kautta tulee tämä suuruuden ekonomia. Ja me ei niin kuin ymmärretä sitä, että minkälainen mahdollisuus ja resurssi on täällä uusiutuvan energian kohdalla nimenomaan niin kuin tämmöisessä lähienergiatuotannossa. Tämä nettomittarointi pitää saada totta kai niin kuin toimimaan. Mutta sitten meidän pitää niin kuin nähdä se, että kuka maksaa sen laskun. Et tässä ei pidä myöskään olla niin kuin sinisilmäinen, että kun meillä on tuulivoiman osalta, me rakennetaan näitä voimalaitoksia, niin meidän täytyy huomata, että pinttiliikki joutuu tekemään niitä voiman jo. Jussi ja Tapio kommentoida tuohon, että miten kiinteistökohtaista pientuotantoa on ollut edistää Suomessa. Joo, vähän en ole hirveän paljon sähkömies, me näillä lämpöpuilla käytetään sähköä jonkun verran paljon ja tietysti hyvä olisi, jos se lämpö tulee sieltä 2/3 tai vähän reilumpikin sieltä talousympäriltä maasta tai ilmasta, niin kivahan se, jos sitä sähköstä, mitä siellä joudutaan käyttämään, niin tulisi myös sitten kohtuullisen iso osa tontilta, eli käytännössä aurinkopaneeleista. Ja siihen omaan käyttöön tällä hetkellä, niin tahtaa alkaa olla jo kohtuullisen kannattavaakin se aurinkotuotanto. Mutta sitten ja toimittajilla, niin tuottajistamisen paikkaa, että tällä hetkellä ehkä meillä pitäisi olla integroidumpia tuotteita, jossa olisi tämä talon lämmitys ja sitä sähkötuotantoa osittain niin sen toimituskonseptiin yhdistettynä. Ainakin mä kuulen tuolta Tanskasta, että se on niin kuin tapa myydä aurinkosähköä tällä hetkellä on yhdistää se aina lämpöpumppuun. Niin, ehkä tuohon koko kysymykseen sellainen juttu, että nykyään aika paljon puhutaan siitä, että kiertotuotanto on aina joku omakotitalon tai maatilan tekemä. Ja siellähän se onnistuu, niin sen puhutaan sinne niin tekemään mitään erikoista. Mutta nyt jostain kumman syystä tämä asunto-osakeyhtiö on sellainen niin kuin, yhtiön muoto, joka jollain konstilla on niin kuin, aika monesta muistutuksesta huolimatta sen lainsäädännössä vähän sellaisessa jänikuntojen roolissa, että se on niin kuin, osakeyhtiö, mutta kaikissa niin kuin, tähän energiaan liittyvissä jutuissa, niin, ja sehän rajataan pois. Eli, asunto-osakeyhtiöt on sellainen, että missä tämä erityisesti sähkötuotanto ja se niin, että virtuaalimittarointi, niin sen voimaan saaminen, kun mistään siitä on käynnistymässä jotain kokeilua, joilla saattaisi tehtyä niin, että kaikki pystyy sitä hyödyttämään, niin se on nyt sellainen iso tavallaan puute, jota me kovasti halutaan korjata ja tässäkin kannustetaan teitä. Positiivisesti sen suhtautumaan, kun sellainen pöydälle tulee. Haluan Anni kommentoida tästä tulivoimaloiden vaatimista verkkokäytöstä. No, verkosta toki voin kommentoida myös, mutta sitten oli kauko kysymys siitä syöttötariffia, kommentoi vähän. Niin, jos mä aloitan sitä syöttötariffista ensin, niin sehän teki sen, mitä sen oli tarkoituskin Suomessa, eli käynnisti tuulivoiman rakentamisen. Siinä oli myös ajatus, että se tarvittaisi biokaasu. Tuotantoa, mutta sen osalta se ei toiminut yhtä hyvin kuin tuulivoiman osalta. Eli sen avulla on luotu uusi tuotannon ala, uusi toimiva ala Suomeen, joka työllistää noin 500 ihmistä yhteensä tällä hetkellä. Se on ihan totta, että syöttötariffin aika on ohi. Se on, me ollaan sanottu, tuommoinen 1,5 vuotta, 2 vuotta, että tarvittaisiin uusia tai tukijärjestelmää. Olisi syytä siirtyä tuotantotuon kilpailutukseen, jolloin se tukitaso määräytyy suurisen teknologian ja paikan mukaan. Ja myöskin niin, että se tehtäisi teknologianeutraalisti, jolloin nähtäisiin sitä, mitä mikäkin oikeasti maksaa. Se, että miten sitten tämmöiset pienet toimijat
pääse siihen mukaan. Niin Saksassaan mietittiin sellaista mallia, että pienet toimijat voisivat, jos siellä määrittyy tutkintaustasot aika 65 euroa per megawattitunti, niin pienet toimijat voisi ilmoittaa, että mä haluan lähteä tuolla mukaan myös. Eli ne pääsee se kehitysvaiheessa mukaan. Eli se järjestelmä pitäisi olla sellainen, että myös pienet osuuskunnat ja muut huomioidaan, koska kilpailutus on itsessään on aika raskas ja vaativa pienet toimijat. Sitten jos mä nopeasti olen verkkojärjestelmiä kommentoin, niin toki se on totta, että verkon rakentamiskustannuksia tulee myös tuulivoimasta, mutta niin tulee kaikista muistakin niitä, mitä tänne rakennetaan, isot teollisuuslaitokset, isot muut tuotantolaitokset. Ja ne osin se verkon parantaminen, vahvistaminen palvelee koko Suomea ja koko yhteiskuntaa. Tietysti ne verkon vahvistamisen kustannuksia se tuottaja, niin kuin muutkin verkkoon liittyen, joutuvat maksamaan. Siitähän on Energiaviraston vahvistamat tariffi, joilla sit pyritään kattaa niitä kustannuksia, joita siinä syntyy. Tällainen satakuntalainen paikallinen kommentti tähän suotakoon, että me suhtaudun positiivisesti kaikkeen uusiutuvaan energiaa, mutta siinä mielessä meillä harkitsemattomasti tavallaan pääsi tuulivoiman rakentaminen ryöpsähtämään niin, että me ei harkittu, mitkä on seuraamukset, mitkä ovat niin kuin mahdollisuudet. Et meillä täällä Satakunnassa Honkajoella on tuulivoimaa ja me ei pystytä hyödyntämään sitä kaikkea, mitä sieltä toimii. Meillä ei ole sitä verkkoa, jolla pystyttäisiin niin kuin saamaan sitä niin sanottua, niin kuin tuulivoimayhdistys kertoo, että sähkön hinta on sen takia alempi kuin tuulivoima tuottaa halvempaa energiaa. Meillä on niin kuin mahdollista. Meillä lähdettiin niin kuin vähän sillai purun hei meiningillä siihen ja sen takia niin kyllä ihan voin niin kuin reilusti sanoa, että siellä on ongelma, että kun sähköä olisi enemmän, mitä asiakkaan pystyy ottamaan vastaan.